perjantai-päivää. Mä kävin äsken vähän kaupoilla hakemassa viimeiset tuliaiset, niin mä voisin nyt esitellä, että mitä mä ostin. Ja sit laitankin nää matkalaukkuun. Tänään on mun viimeinen kokonainen päivä täällä Kanadassa. Mulla on illalla vielä treenit ja sit alkaa 2 viikon loma. Joten tänään teen tällaisia viimeisiä valmisteluita. Mulla on just pyykit tuolla koneessa ja pakkaan viimeisiä tavaroita, niin huomenna sitten on lähtövalmiudessa. Mutta ensinnäkin kävin täällä sellaisessa karkkikaupassa kuin Kanju ja ostin sieltä vähän karkkeja. Mun vanhemmille tällainen isompi purkki, mun kummilapsille tällaiset pienemmät purkit. Nämä on niin kuin kanadalaisia irtokarkkeja, näitä pystyy itse valita tänne kuppiin, mutta mä otin tällaiset valmiiksi tehdyt. Sitten mä haluan viedä mun vanhemmille vähän sipsejä maisteluun, niin mä vien niille ketsuppisipsejä. Mun mielestä on joskus maistanut näitä täällä, mut vien silti. Ja sitten vielä tällaisia jalapenosipsejä. Niin koitan pakata noin jotenkin sillä, että ne ei mene ihan muussiksi. Jenkit ja Kanada on tunnettu kaiken maailman kastikkeista ja sosseista, niin täällä myydään tällaisia. Vien sitten vielä tällaiset Suomeen. Ne on käteviä mökillä, jos tekee jotain hodareita tai sellaista. Ja ostin itselle vielä lentokoneeseen snacksiksi tällaisia pähkinöitä. Mutta tässä oli mun viimeiset ostokset. Nytten mä laitan vähän kevempää vaatetta päälle, koska ylläri, mulla oli taas vähän liikaa vaatetta. Niin tuli hirveä hiki. Joten vaatteiden vaihto ja sitten pakkailen laukkuja lisää. Mä eilen jo vähän pakkailin, niin nytten jatkan pakkailua. Mulla oli suunnitelmissa laittaa toi käsimatkislaukku tonne laukun sisään nyt menomatkaksi, mut mä en tiedä mahtuuko se sinne, joten nyt selvitetään se. Mulla on täällä muutamia sellaisia vaatteita, mitä mä en oo käyttänyt nyt tässä 3,5 kuukauden aikana, niin mä vien osan niistä takaisin, koska mä toin ne silloin keväällä tänne, mut jos mä en oo nyt käyttänyt niitä, niin mä en tuu käyttämään niitä seuraavan vuoden aikana. Niin mulla on tuolla matkalaukussa muutamia paitoja, mitkä vien sitten takas Suomeen. Koitan pakata mahdollisimman vähän vaatetta, niin sit mä saan tuotua enemmän tavaraa Suomesta, koska mä haluan tuoda just ruokia ja mausteita ja tällaista. Mä otan sittenkin käsimatkiksen tuolle erilleen. Ja isomatkis näyttää täältä. Siellä on paljon tuliaisia. Sitten vien myös kasan kirjoja. Ja sit tuolla on mun vaatteet. Ja tonne vielä laitan jotain. Lounas on nyt valmis. Mä eilen paistoin kanaa ja nyt tein uunissa perunoita ja porkkanoita, niin tehdään makutesti. Mä tykkään paistaa nämä perunat tälleen tosi rapeeksi ja laittaa paljon mausteita, niin maistuu ihan ranskalaisilta. Niin hyvää. Hyvää huomenta. Se olisi lauantai-aamu, eli matkustuspäivä. Kello on 20:09 ja mä just heräsin. Ja seuraavaksi mä menen tekemään itselle aamupalaa. Mä ajattelin ottaa teidät vielä mukaan tähän mun matkustuspäivään. Mulla on tähän aamupäivälle nyt semmonen suunnitelma, että aamupalan jälkeen mä vähän editoin videota ja sitten luen kirjaa ja pakkailen loppuun. Sitten vähän laittaudun, syön lounasta ja sitten joskus 2:30 maissa tilaan Uberin tähän kotiin ja
ajelen sillä sitten lentokentälle. Netissä luki, että lentokentällä saattaa olla aikamoiset ruuhkat siinä, mihin ihmiset jätetään siihen ulos. Siellä on aina hirveä härdelli ja nyt on kuulemma joku ekstra iso härdelli. Niin täytyy varata sitten kunnolla aikaa siihen. Niin mun lento lähtee siis 7:00, mutta menen ihan ajoissa kentälle. Nyt mä punnitsen mun laukun ja on totuuden hetki, että paljon painaa. Ah, 16 kiloa. Tää on 7. Perfect. Kello on nyt 12:30, mä tässä vähän meikkailen, mutta en siis tee mitään isoa meikkiä, että laitan vähän vaan concealeri silmien alle ja yleensä mä oon laittanut myös ripsaria, mutta nyt mä ajattelin kokeilla, että etten laita ripsaria ja laitan sitten vasta Pariisissa ennen seuraavaa lentoa. Niin on sitten fressimpi nukkua tällä ekalla lennolla. Mä sain äsken suljettua matkalaukut ja mulla on vielä muutama tunti aikaa, niin sitten kun mä oon meikkaillut, niin mä luen vähän kirjaa ja chillailen vaan ja se on lounasta ja näin. Mun matkustuspäivän avain onneen on se, että syö hyvin ja säännöllisesti ja muistaa juoda vettä ja sit ottaa rennosti eikä turhaan stressaa. Mä oon tottunut matkustamaan yksin, niin se ei oo enää mitenkään stressaavaa. Mä jopa nautin siitä, kun voi mennä ihan mihin haluaa. Joten otan ihan rennosti vaan ja en stressaa mitään, niin pysyy hyvä fiilis ja näin. Sitten myös itselle ikkunapaikat jokaiselta lennolta, koska ne sisältyy hintaan. Ja fun fact, mä vihaan käydä lentokoneessa vessassa, joten ikkunapaikka on mulle hyvä, koska mun ei tarvi liikkua siitä mihinkään. Paitsi välillä pitkällä lennolla mulle tulee, että mä vois mennä vessaan, koska kyllä mä sitten heti sen lennon jälkeen juoksen ekana vessaan. Kello on kohta 1:30 ja nyt mä syön lounasta. Mulla on täällä samaa mitä söin eilenkin, eli perunaa, porkkanaa ja kanaa. Ja sit mulla oli jääkaapissa vielä yksi kurkku, niin syön nää. About tunnin päästä sitten lähden Uberilla kohti lentokenttää. Kattokaa missä mä oon. Mä oon selvinnyt Suomeen asti. Nyt on jo ilta. Loman ensimmäinen aktiviteetti oli sauna. Mä en oo käynyt yli 3 kuukauteen saunassa, niin pääsin saunaan pesemään kaikki lentokoneen liat. Oli aika jees. Mulla oli oikein mukava matkustuspäivä. Ensinnäkin mulla oli aivan ihana Uber-kuski kotoota lentokentälle. Juteltiin niitä näitä. Ja sitten kentällä söin sellaisen teriyakikana bowlin ja hain Starbucksista kahvin. Sitten ekalla lennolla mulla oli ikkunapaikka, mun vieressä ei istunut ketään, niin sai ihan rauhassa matkustaa. Sitten pääsin Pariisiin, niin oli 30 minuutin yöunet takana.
ja menin sitten hengailemaan Starbucksiin ja sitten siihen mun viereen tuli 3 jotain nuorta, niin ne alkoi juttelemaan mulle, niin juttelin sitten niiden kanssa. Ja sitten mun jatkolento oli vähän myöhässä, niin olin sitten siinä 6 maissa täällä Suomessa. Nappasin laukun siitä ja mun vanhemmat oli vastassa lentokentällä ja ajeltiin sitten kotiin. Söin vähän ja meninkin sitten saunaan peseytymään. Ja iltapalaksi meillä on luvassa grillipizzaa. Koska tää on mun loma, niin mä oon suunnitellut vähän menua, että mitä mä haluan oikein syödä. Tänään illalla varmaan tulee uni helposti, kun viime yön unet jäi aika vähälle. Tässä on mun ensimmäinen iltapala Suomessa. Grillipizzaa, niin hyvää. Nytten tulee perinteinen makutesti. Kebab, punasipuli ja juusto. Kattokaa, että rapeeta. Ohut pohja, mikä on hyvä. On hyvä. Nyt on pizzaa syöty ja kattokaa, mitä mulla on täällä testissä. Mä ajattelin nyt suomiloman aikana testailla kaikkia mulle uusia juttuja. Niin ekana testissä on mokkapalamakuiset dominot. Joku kehu näitä tosi hyvän makuisiksi, joten nyt katsotaan, että pitääkö se paikkaansa. Jos nämä maistuu ihan mokkapalalta, niin mä kyllä vien näitä Kanadaankin. Ja mä siis rakastan mokkapaloja, joten mulla on nyt kovat odotukset. Haisee kahvilta. Sitten maistetaan. Mä maistan vaan tää dominokeksi, mä en maista mokkapalaa. Nyt on kyllä joku huijannut, kun se sanoi, että nämä maistuu ihan mokkapalalta, mutta ei kyllä.